show was taped before a studio audience. Tämähän on edullista. Hei äiti, löytyikö tarjouksia? No löytyi. Katso nyt. 2 pulloa astianpesuainetta tosi halvalla. Etkö ole kuullut uudesta Fairi Ultra Plussasta? Mistä plussasta? Siinä on 50% enemmän pesuvoimaa kuin vanhassa Ultra Fairissa. Tavallista astianpesuainetta on annosteltava paljon enemmän. Tarvitset jopa 3 pulloa päästäksesi samaan pesuvoimaan kuin yksi uusi Fairi Ultra Plus. Jos haluat tehdä todella hyvän kaupan, niin ostat vain 1 pullon Fairia. Uusi Fairi Ultra Plus. Nyt yhtä paljon pesuvoimaa kuin jopa 3 pullossa halpaa astianpesuainetta. Löytö joka kerta. Tervetuloa taas mukaan mediapeliin ohjelmaan, joka iskee kuin 26 miljoonaa volttia. Ensiksi haluaisimme toivottaa pikaista paranemista Elisabeth Rehnille, joka toipuu eilisestä leikkauksesta. Sitten onnittelut laulavalle macholle Frederikille. Hän lähtee tavoittelemaan kansanedustajan paikkaa Suomen maaseudun puolueen riveistä. Tämä on hienoa, ehkä Frederikistä tulee vielä 90-luvun Urpo Leppänen. Ainakin naisten miehen maine on sama. Kaksi terhakkaa pöllönpoikaa on kuoriutunut, ja ne ovat valmiina aloittamaan elämänsä. Ensimmäiset viikot on istuttu pimeässä pesäkolossa, ja nyt omalla parvekkeella, auringon häikäisemänä, katsellaan maailmanmenoa silmiä siristellen. Pari viikkoa on kulunut. Lintumies saapuu kierroksellaan huuhkajan pesälle. On aika etsiä pojat ja rengastaa ne. Kokenut lintumies etsii maastosta untuvia ja muita jätöksiä, jotka yleensä ilmaisevat poikasten piilopaikan. Siinä se taas on. Tuntuu huuhkajan poika ajattelevan ja seuraa tilanteen kehittymistä mainiosta piilopaikastaan. Useimmiten lintumies kuitenkin löytää etsimänsä, eikä pöllön poika tunnu panevan sitä kovin pahakseen. Se ehkä vaistoaa, että tämä kaveri on jollakin lailla yhteisellä asialla. Throw in a couple of Filipinos. I'll have them back in 10 minutes. Halt! Halt! Await the circumstance over which the milkman has no control! Am I supposed to ask what you're looking for? I'm looking for a horse's tail. Oh, Mike looking for Ike, huh? Yeah, I gotta find it. He must have left it around here somewhere. Where's the Wonder Boy? He's in his dressing room. Spider's sitting on it. Oh, here it is! Oh, what was that? Tiger or duck?
pursued by the headless horseman. You, Judas, he sent me for a bag of peanuts. And when I come back, what do you think? You forgot the peanuts. No, he was gone. Hey, Bertie, look, here's your good luck charm. Come on out. Uh-uh. Oh, look, just what we were looking for, the horse's tail. Come on, let's hurry. You know, Mr. Sloan, as I was running across 42nd Street... You try to make a left-hand turn? You can't. Anyway, as I was running, I got to thinking. Got to wondering if you couldn't put this fight off till tomorrow night. Maybe I'd feel more like it then. Some of the boys might not be able to get out again tomorrow night. I'll get him, boss. I see a quitter. Oh, no, I'm not quitting. Oh, gee, that's swelling. Come on, let's go. I'm just not starting. I see. Want to double-cross a guy that never did a dirty trick in his life? You know, I don't deserve this, fighter. Tiger. Tiger, excuse me. You've done something to me. Right here. Let me bust the door, even. If you do, I'll go down the fire escape. ...minnästä rangaista. Viittasit näihin 3 miljardin markan tappioihin. Onko siis, pitäisikö kaikki... Sullivan sends in a jab to the face, he sends in another. Tornado's down, folks! He's down! 5! He went in! 7! Oh, Burley! 9, 10, Burley! And out! He won! The Tiger wins! Sloan. Mr. Sloan. What is it? Mr. Sloan, what is color? What's what? Color. That stuff you was talking about on the radio. That I got. That's what gets a guy. All four of them's got. I'd pack them in, huh? I hope to tell you. That's what I thought. One, two, boom. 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 Boys, he won't hurt you. He's gentle as a kitten. There's the bell. Some of the local newspapers think this fight will go 10 rounds. Others think about 8. Your announcer thinks. Your announcer knows. It's over. It's Sullivan. Sullivan in the first. Seuraavat uutiset TV1:ssä kello 17. TV1 tempaisee elokuvan 100-vuotisjuhlan kunniaksi. Te katsojat voitte kerran kuussa äänestää puhelimella, minkä elokuvan haluatte esitettäväksi. Ehdokkaita on 3 ja eniten ääniä saanut 29. tammikuuta, jolloin nähdään avajaistarjouksena Hitchcock-jännäri.
Elokuvaillan ehdokkaat ovat Vertigo, Punainen kyynel, numerolla 97009191. Takaikkuna numerolla 97009192. Mutta kuka murhasi Harryn numerolla 97009193? Kaikkien soittaneiden kesken arvotaan tekstitelevisio. Soita vaikka heti. Äänestysaika päättyy sunnuntaina 29. tammikuuta kello 17. Tässä TV-uutiset, hyvää iltaa. Euroopan parlamentti on hyväksynyt Euroopan unionille uuden komission. Äänestyksessä selkeä enemmistö antoi tukensa Jacques Santerin johtamalle komissiolle. Komissio voi astua virkaansa ensi maanantaina EU:n ulkoministerikokouksen jälkeen. Uuden komission puolesta äänesti 416 euroedustajaa ja vastaan 103. Suomen edustajista komission luottamuksen puolesta äänestivät kokoomuksen ja sosiaalidemokraattien edustajat. Keskustan ja vihreiden edustajat äänestivät vastaan. Japanissa on eilisen maanjäristyksen jäljiltä raunioissa yhä lähes 1000 ihmistä. Heitä on yritetty tänään epätoivoisesti kaivaa esiin. Jos ihmisiä ei saada lähitunteina esiin, heidän hengissä selviytymisensä käy entistä epätodennäköisemmäksi. Kuolleita on löydetty jo lähes 2700. Kobessa ja Osakassa on 150 000 koditonta, jotka ovat joutuneet yöpymään autoissa ja hätämajoituksessa. Tšetšenian tulitauon alkaminen illalla näyttää yhä epätodennäköisemmältä. Presidentti Boris Jeltsin sanoi muutama tunti sitten, ettei hän halua neuvotella presidentti Zhotar Dudajevin kanssa. Samaan aikaan Venäjän sotakoneisto murjoi tykistöllä vielä Tšetšenian hallussa olevia pääkaupungin Krosnin taloja. Alustava tulitaukosopimus neuvoteltiin eilen Moskovassa, mutta venäläinen osapuoli ei halua antaa sille arvoa. Ranskan oikeistolainen pääministeri Edouard Balladur on ilmoittanut pyrkivänsä presidentiksi kevään vaaleissa. Vaalien ennakkosuosikkina pidetylle Balladurille veikataan noin 60% ääniosuutta. Hänen pahimpana kilpailijanaan pidetään toista oikeistolaista Pariisin pormestaria Jacques Chiracia. Sosialistien ehdokkaaksi pyrkii Ranskan entinen kulttuuriministeri Jacques Lang. Rahtiliikennettä lauantaina uhannut lakko on peruuntunut. Kiistan osapuolet pääsivät sopuun valtakunnan sovittelija Jorma Reinin johtamissa neuvotteluissa. Lakon uhka oli vastalause sille, että merimiehet menettivät vuodenvaihteessa oikeuden verovapaisiin ostoksiin EU:n sisäisillä reiteillä. Ratkaisussa merimiehet saavat periaatteessa takaisin entiset oikeudet verovapaisiin ostoksiin. Suomalaisten ostoaikeet ovat lisääntyneet selvästi. Tilastokeskuksen kuluttajabarometrin mukaan päällimmäisenä ovat kotiin ja asumiseen liittyvät ostokset ja remontin tekeminen. Joka kymmenes lapsiperhe suunnittelee asunnon ostoa. Sen sijaan aikuistalouksista vain 300 aikoi ostaa asunnon. Säästämistä suositaan edelleen, eikä lainanottoa juurikaan harkita. Lappeenrannan ja Pietarin välille avataan kansainvälinen lentoväylä. Väylä saadaan sekä matkustaja- että rahtiliikenteen käyttöön huhtikuun alussa. Karjalan väylää voivat käyttää kevytkoneet ja helikopterit. Säännöllinen matkustajaliikenne Lappeenrannasta Pietariin ei kuitenkaan ala välittömästi. Tavoitteena on saada myös suihkukoneille sopiva uusi reitti Pietariin ja sieltä edelleen Moskovaan 5 vuoden sisällä.
Kevään eduskuntavaaleissa äänestää ensimmäisen kerran 250 000 nuorta. Kaikkiaan äänioikeutettuja on 4,1 miljoonaa. Myös alle äänestysikäiset, 15-18-vuotiaat nuoret voivat äänestää eduskuntaehdokkaita erityisissä nuorisovaaleissa. Nämä lukioissa, yläasteilla ja keskiasteen oppilaitoksissa järjestettävät vaalit ovat juuri ennen varsinaisia eduskuntavaaleja. Nuorisovaaleihin on ilmoittautunut jo runsaat 900 oppilaitosta. Tampere sai tänään lunta, 11 junavaunulastillista Kajaanista. Harvinaisen lähetyksen syy on ensi viikonvaihteessa Tampereella järjestettävät hiihdon Suomen mestaruuskisat. Lähes lumeton ja vetinen talvi on vaikeuttanut kisojen järjestelyjä. Järjestäjät uskovat, että nyt saatu lumi pysyy maassa viikonvaihteeseen saakka. Sää on huomenna poutaista. Venäjältä ulottuu Suomeen laaja selkeämmän sään alue. Lapissa on pilvisempää ja lännestä lähestyy hitaasti kapea pilvialue. Huomenna sää on selkeä ja poutaista lähes koko maassa. Aurinkoisinta on Itä-Suomessa, rannikolla ja Lapissa. Pakkanen on heikkoa, muuten pakkasta on 5-12 astetta. Ja merellä tuulee. Tässä uutiset tältä erää. Lisää uutisia kakkosverkossa 6:30. Näkemiin. Niin kuin uittomies sanoo, että sumaa seisoo ja jätkät makaa. Pekkasen paperi, työllisyystalkoot, joihin tuli vain katsojia. Hyvää keskiviikkoa. Eilisen eduskuntakeskustelun vuoksi yksi onnenpäivistä jäi väliin, mutta ei hätää, onnenpäivät ovat täällä jälleen tänään. Ja tänään ovatkin suuret juhlat tiedossa, sillä kuppilanpitäjä Arnold on menossa naimisiin japanilaisen kirjeenvaihtoystävänsä kanssa, ja Fonsita tarvitaan näin apuun. Sunday, Monday, happy day. Gray sky, hello blue. There's nothing can hold me when I hold you. It looks so right, it can't be wrong. Rocking and rolling all week long. Sunday, Monday, happy days. Tuesday, Wednesday, happy days. Thursday, Friday, happy days. Saturday, what a day. Grooving all week with you. Is filmed before a live audience. He's a dog. What a dog. Boy, Mouth, you really blew it, you know it? Oh, don't tell me I blew it. You threw a lousy pass. Lousy pass? You didn't even know the play. I know the play. Yeah, I didn't see you run it right once. Oh, yeah? Get someone to hike you the ball. I'll show you. Where's Richie? I don't... Hey, Fonz, where's Rich? Well, he's in the kitchen with Arnold. What's he doing in there? Exchanging recipes. What do I know what he's doing in there? Hey Fonz, would you like to bend over and hike us the ball? Minusta julkisuus on tärkeä periaate, koska se auttaa myöskin yhteiskuntaa kohentamaan omaa moraalia. Hyvä, vielä itse Synkvististä. Minkä takia juuri hän ja hänen kumppaninsa? Sattuiko vaan oikeaan aikaan jollain tavalla? Tai oliko Synkvistillä pelkästään huono tuuri verrattuna muihin johtajiin? No ei, Synkvistin pankki romahti. Siinä aiheutti meille 2 miljardin vahingot. Eli jos ei olisi tapahtunut tätä pankin romahtamista muidenkin kuin näiden luottojen perusteella, niin siellä nämä lainat muhisivat, me emme tietäisi niistä mitä, ja ihmiset olisivat, nyt tuomitut ihmiset olisivat kunniallisia kansalaisia keskuudessamme, kanssaihmisiä, siinä kuin kuka tahansa muukin, ja nyt näin asia ei ole. Miten on mahdollista, että demarit valitsivat hänet puheenjohtajakseen siinä vaiheessa, kun asiat jo olivat aivan kurallaan STS-pankissa? Ei sosiaalidemokraatit tienneet sitä, että... Eikö kukaan todellakaan tienneet? No ei ainakaan minulle tullut kukaan sanomaan, koska aivan varmaa on se, että jos sosiaalidemokraatit olisivat tienneet,
että Sundqvistillä on tämmöisiä epäselviä asioita, niin häntä ei olisi valittu. Mutta kaiken kaikkiaan hän menetteli korrektisti, kun hän aikanaan itse lähti, eikä odottanut, että häntä erotetaan. Mutta tästä STS:stä sen verran, että taustallahan on se, että tämä STS:n hyvin nopea laajentuminen, ja kun STS lähti semmoisille aloille markkinoimaan, joita se ei hallinnut. Siellä oli minusta paljon, näin jäljestä päin ajatellen, niin... Kun muistat tämän aamuvirkun TV-kasvon nimen, soita välittömästi numeroon 9700-5646. Kuulet 10 lisäkysymystä, joihin oikein vastaamalla olet mukana pöllövisassa. Nopeimmille on luvassa hyviä palkintoja, kuten radionauhuri tai videonauhuri. Ensi keskiviikon viikkofinaalin pääpalkintona on 1000 markan lahjakortti. Eko kotisviipper monitoimilakaisimella lakaiset ja kuivapyyhit, eli sviippaat kaikki kovat lattiapinnat ja muutkin vaikeat kovat pinnat, kuten katot, tiili- ja hirsiseinät, jotka perinteisin menetelmin on ollut vaikeaa tai melkein mahdotonta puhdistaa pölystä. Eko kotisviipperin teho perustuu staattiseen hankaussähköön, jota kovaakin käyttöä kestävät PVC-kuidut kehittävät liikutellessasi ekosviipperiä millä tahansa kovalla pinnalla. Tämä paperinpala painaa huomattavasti enemmän kuin langanpätkät, koiran tai kissan karvat tai olemassa oleva pöly. Ja kuitenkin ekokotisviipperiin muodostunut staattinen sähkö imaisee sen itseensä jopa 25 senttimetrin päästä. Ekokotisviipperillä sviippaat nivelletyn varrenpidikkeen ansiosta perusteellisesti vaikeatkin paikat, kuten nurkat sekä sänkyjen ja sohvakalusteiden alustat. Jalkalistojen ja kalusteiden yläpinnat puhdistuvat samalla, ilman erillistä pyyhintää, koska Eko-kotisviipperin 13 senttimetriä korkeat joustavat kuidut ylettyvät niihin. Eko-kotisviipperin nivellettyyn kartiomaiseen varrenpidikeholkkiin liität nopeasti ja vaivattomasti lähes minkä tahansa kotonasi jo olevan varren. Eko-kotisviipperit on Suomessa kehitetty ja Suomessa tehty. Osta siis suomalaista. Soita heti numeroon 0800 977 70 ja tilaa Eko Kotisviipper hintaan 198 markkaa. Heittelehdit ja pyörit yöt pitkät vai? Herätkö niskat ja olkapäät jäykkinä pehmeältä möykkyiseltä tyynyltä? Ota käyttöön Contour Pillow. Tämä menestystyyny myötäilee pään ja niskan muotoa sekä suoristaa seltsikon turtyynyn, saat lisäksi pestävän vetoketjullisen tyynyliinan. Saat myös auton tai työtuolin selkänojaa varten lisätue. Se on samaa materiaalia kuin Contour Pillow. Tilaa Contour Pillow tuplasetti. Siinä on kaksi tyynyä, kaksi tyynyliinaa ja kaksi selkätukea. Soita TV-shoppiin ja tilaa. TV-shop on auki 24 tuntia vuorokaudessa, joka päivä. Tule tyynyostoksille ja nuku hyvin. Voi ei, miksi aina pitää käydä näin olohuoneen matolle? Ei hätää. Onhan keksitty No Wet Wonder Foam, mullistava mattojen ja verhoilukankaiden pesumenetelmä. Vanhanaikainen matonpesulaite kastelee matot läpimäriksi. No Wet Wonder Foamissa vaahto tekee työn. Ylimääräinen vesi puristetaan pois. Saat myös tämän levityslaitteen. Sen vaahtomuovitelat imevät lian irti ja annostelevat sopivan määrän vaahtoa, joka sitoo lian itseensä. Lika lähtee kerralla, eikä matto kastu. Suosituin moppi. Smartmopilla teet puhtaat ja kiiltävät lattiat. Se on suoraselkäinen tapa siivota. Soita nyt ruudussa näkyvään numeroon ja tee puhdas tilaus.
saat 2 smartmoppia ja lisäksi 1 ylimääräisen puhdistusosan samaa ainutlaatuista kuitua, jolla on mahtava imukyky. Olemme niin varmoja tyytyväisyydestäsi, että myönnämme 30 päivän palautusoikeuden. Soita siis ja tilaa. Tehdään siisti. Se tuli. Vuoden hurjin, rajuin ja vauhdikkain kaatopaketti on täällä. Car Wars 8 ja Rally Wars. Englannin, Norjan ja Suomen rallipolulta moottoripyöräilyn kuninkuusluokkaan. Uskomattomia voltteja. F1:n kumin, bensan ja rasvan katkusta Saharan kuumaan hiekkaerämaahan. Rallycrossin peltiprässäyksestä. Oho, läheltä piti tilanteisiin. Yhteensä yli 2 tuntia uskomatonta menoa. Kaatoja, ulosajoja, voltteja, kierähdyksiä, pyörähdyksiä. Ja mikä parasta, ilman vakavia loukkaantumisia. Auto- ja moottoriurheilun voittamaton vauhtipaketti Car Wars 8 ja Rally Wars. 2 videota yhteishintaan vain 199 markkaa. Soita ja tilaa heti. 9888-88-688. Palveluskoirien kouluttamista, oman koiran kouluttamista. Hei! Oskars födelsedag och ett tandläkarbesök är också med Jatte. Men det är det inte alls. För jag är en eskimo. Och det här är min... Nyt patikella. Saat jopa 1900 markkaa hyvitystä. Kokonaisuudessaan selvitä. Tähän mennessä on sortuneiden talojen rauniosta löydetty jo lähes 2900 ruumista,
ja yli 14,500 loukkaantunutta, mutta kateessa on vielä lähes 1000 ihmistä. Suomen Tokion suurlähetystön mukaan uhrien joukossa ei ollut suomalaisia. Eikä. Och så har jag en sån här som kallas för sond, som jag kan pröva på tanden om den är mjuk eller om den är hål. Tandläkaren sa att det är viktigt att borsta tänderna varje morgon och kväll. Bestin. Ja koirat kiittää. Puu on tehokas, edullinen ja ympäristölle ystävällinen lämmön lähde. Aidolla tulikiviuunilla on lämmin sydän. Kesällinen päivässä lämmittää tasaisesti ja pitkään. Nyt Aito tulikiviuuni ja uunin pystytys samaan hintaan. Sparmarketit tarjoavat. Homo Color ja Power ekotäyttöpussit 18,90. Comfort Ultra tiivistetölkit 9,90. Spar Marketit. Monet tuotteet lupaavat sinulle nuoremmalta näyttävän ihon. Miten tiedät, mitkä niistä ovat hyviä? Puolueeton ranskalainen iholaboratorio testasi äskettäin Oilubluen toimia. Kaupoissa. Rukka kevyttoppapuku 4,99. Raiski laskettelusetti 8,89. Brooks T-paidat 400. Nike Netplay sisäpelikengät 199. Nämä ja paljon muita merkkituotteita vierivin hinnoin. Hae omasi. Juhu! Närästää. No problem. Alsukral vahvistaa vatsan omaa luonnollista suojaa ja vähentää happoisuutta. Nyt on K-raudassa tulikivi etu. Tee päätös jo tammikuussa. Säästät selvää rahaa. Tulikivi uuni. K-raudasta. Aina puhdas olo. Aina kuiva pinta. Tässä kaksi legendaa. Nimittäin minä ja sitten tämä Instruun inventaario isku. Ja te ihmiset ymmärrätte, että kauppaan pitää mennä silloin, kun saa hyvää halvalla, niin kuin nyt Instrussa kehykset puoleen hintaan. Niin kokeneena sijoittajana minäkin otin muutamat. Eikös puoleen hintaan ole 50% alennus? Alsukraal. Nyt myös hyvänmakuinen Pore-tabletti. Johannes, Sini, Mari. Mä oon pikku Raksu, käsi on poikki. Oli mulla laserpyssy, missä liekin nyt. Mun valot eivät vilku enää, pääkin tippuu pois. Mut mä Mikon vahti olen, kun hän nukkuu. Yksi, kaks, kolme, viis. Viis astetta on pakkasta. Kuuluu tuule. En mä kuule. Kuuntele tarkka, sulla on toi. En mä tee näin. No nyt hiljaa. Joo. Semmosta huminen. Sesi näyttävät terveemmiltä. Kuunneltu, täytti ryhmä lintulaudan siemenillä, vaihtoi puuhun uuden kauralyhteen ja alkoi rakentaa lintujen vakoilumajaa. Hyvä, hyvä. Näistäkö?
Tuossa on toinen osa. Komeita oravi. Tuossa on. What did you say, Sally? Opera, genom att göra den själva. Franske premiärminister. Oh, poor top chef. I guess it's up to me to make his last week the happiest of his life. Even if it kills me. Very well may. Vi kanske inte är vana vid tidigare. Jos kansalle annetaan lisää valtaa, niin väistämättä se johtaa siihen, että joiltakin sitä otetaan pois. Yleisimmin eduskunnalta. Tavallisin kansanäänestyksiä vierastava argumentti kuuluu, ettei kansalaisilla ole mahdollisuutta paneutua asioihin yhtä hyvin kuin esimerkiksi kansanedustajilla. Kun on kysymys kansanvallasta, niin kuka sanoo, että joku toinen on pois? He wouldn't do that. Too nice a guy. Dibble must have slipped his gears. There, that ought to make him happy. For a few days, anyhow. Maybe I ought to bring him a Liberoy sandwich, too. Of course, that's it. I've pushed him too far. Dibble's finally cracked. Maybe I better have a talk with him. Oh, Officer Dibble, sir. Oh, hiya, TC. Old friend. I couldn't help noticing, sir, the pillow, lemonade, racing form, all very nice, but very suspicious. You're up to something, aren't you, sir? Come now, fess up. Yeah, TC, I confess. I was listening outside the doctor's office today when you were there. I know everything. You do? I mean, you do, huh? I know about your terrible accident, your bad ticket, the whole story, and pal. I extend my deepest sympathies. Well, I hate to disappoint you, sir, but it's just a slight bump on the noggin. Just a slight bump on the noggin? What courage, what strength. You're an inspiration to us all, Top Cat. You sure you feel all right, Dib? Well, now, don't worry about me. You're the important one. And I got something else for you. My police whistle. If you ever need me, just give a whistle and old Dib will come running. Well, if you say so, Dib. I gotta make my rounds now, TC. So long, old pal. I'll be seeing you around, I hope. Oh, yeah, he's definitely flipped. But if he answers the whistle, this could be the start of something big. Coming, TC. Are you all right? What is it, pal? What can old Dibble do for you? I was just testing, Dib. But since you're here, perhaps you wouldn't mind carrying me downtown. I'm meeting Benny for lunch. Sure, TC. Anytime. Maybe you ought to take a nap and I'll wake you when we get to the restaurant. There's definitely something mighty peculiar going on around here. When I looked up the street and seen Dibble carrying you, you could have knocked me over with a feather. Very shrewd, this Dibble. All this servitude for a little bump on the head. And don't figure, he's up to something. But what? West of a passing friend. Okay, TC, old passing friend. I'll pass the hat around at the station house. Yeah, and you might try some of the other precincts too, huh? For good old Top Cat. Sure. We'll make it a big, big deal for good old TC. If I may say so, the only hard part about going is leaving you. Oh. No, not yet, sir. I know he's... Tietovirta kouluttaa. Soita ja kysy lisää. Paljonko on yksi hampurilaisateria? Vai 14,90? Paljonko on kokonainen hampurilaisateria? Yksi hampurilainen, Plus. Pienet ranskalaiset, Plus. Pieni juoma. Noin paljon. Ja näin vähän. 1+1, siis mulle kans.
Tässä 7 uutiset. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Japanin maanjäristyksen kuolonuhrien määrä on noussut jo lähes 3000. Europarlamentti antoi tukensa uudelle EU:n komissiolle, mutta ei ilman soraääniä. SDP väittää puolittavansa työttömyyden, jos se saa vaalivoiton ja pääsee hallitukseen. Ranskasta on löydetty noin 300 luolamiehen piirrosta, löytyä pidetään ainutlaatuisena. Japanissa Kopen kaupunkia koetelleen maanjäristyksen uhrien määrä on noussut tänään lähes 3000. Loukkaantuneita on 15 000 ja kateissa on edelleen lähes 1000 ihmistä. Kopen asukkaiden järjestyksen jälkeinen päivä on sujunut koleissa merkeissä. Järjestysalue on huollon kannalta lähes täysin eristyksissä. Juomavedestä on pulaa jonottamiseen asti ja sähköt ovat poikki. Lisäksi pelko uusista maanjäristyksistä on pakottanut ihmiset käyttämään mielikuvitustaan turvallisimman yösijan löytämiseksi. Ihmisten yrittäessä saada elämäänsä mahdollisimman normaaliin päiväjärjestykseen jatkuvat pelastustyöt lähes 1000 vielä kadoksissa olevan ihmisen löytämiseksi raunioista. Apua tuhoalueelle on luvassa muun muassa Sveitsistä, jonka lähettämät 12 pelastuskoiraa saapuvat paikalle näillä hetkillä. Alueella asuvilla suomalaisilla ei tiettävästi ole hätää. Suomen evankelis-luterilainen kansanlähetys on kuitenkin päättänyt evakuoida kaikki Kobeen. Ovat voimakkaita sulavalinjaisia petokaloja. Engine that develops about 2.4 horsepower. The elevator and rudder are moved by the exact cable system that the real airplane had. He didn't have enough. He had too much schnapps last night. Always got to get a little ground loop, but it was nice, wasn't it? Ilmataistelussa kamppaillaan mies miestä vastaan. Tarkoituksena on katkaista vastustajan koneen perässä oleva nauha oman koneen potkurilla. Tämä on Marvin Denin suosikkilaji. It's as close to combat for the real thing as you can get and still not actually have bloodshed. It's a family hobby. Your wife and kids can take part in it, and it's for boys, girls, any of them. I guess it's a challenge for me because they all, when they see a girl, they think, well, you know, she can't do anything and she's not going to be able to beat anybody. And when you come out here and do beat them, and it is kind of fun, you know. Hyväkään lennättäjä ei voi kuitenkaan välttyä maahansyöksyiltä. If you're faint-hearted about crashing them, you shouldn't be in the business. Huimapäitä varten on nopeuskilpailu. Kone lentää 20-metrisen ohjainsiiman päässä, parhaimmillaan yli 300 kilometriä tunnissa. Tohtori Dale Kern unohtaa kentällä työmurheet. This has been my therapy for 25 years. This is the way I escape from the rigors and some of the problems of practicing medicine all week long. And this I can get out and just be an animal like the rest of everybody. Kaukana moottorien pärinästä käydään sisäkilpailu. Talousuutisia kertoo hetken kuluttua Tapani. Muita uutisia muut 10 ja me sanomme näkemiin. Näkemiin.
Kauppalehti on työväline. Siksi se on luettava päivittäin. Volvo 850 on menestyksensä ansainnut. Ota osasi menestyksestä. Volvo. Aina et voi keskustella kasvoista kasvoihin. Eriksson. Tilaa kauppalehti. Soita jo tänä iltana 500-500. Jo 100 000 Eriksson käyttäjää. Sen kunniaksi uudet NMT- ja GSM-puhelimet juhlatarjouksena. Triple Edge on maailman ensimmäinen high-tech tuulilasin pyyhkiä. Se puhdistaa, kirkastaa ja kuivaa yhdellä ainoalla pyyhkäisyllä. Triple Edge ei rispaannu, kuivetu eikä jäädy kiinni tuulilasiin, koska Triple Edgen materiaali on silikoonia, joka kestää rajua käyttöä ja ääriolosuhteita, kovaa pakkasta, pahtavaa kuumuutta. Triple Edge muodostaa tuulilasin pinnalle ohuen kalvon, joka hylkii vettä ja likaa. Samalla kitka pienenee ja pyyhkijän sulka kuluu vähemmän. Ei kitise, ei naarmuta, estää likaisen kalvon muodostumisen, ei rispaannu. Triple Edge on helppo asentaa henkilö-, paketti- tai kuorma-autoihin, kullekin automerkille ja mallille omansa. Soita nyt TV-putiikkiin ja kerro autosi merkki ja vuosimalli tai mittaa sulan pituus, niin lähetämme sinulle Triple Edge tuulilasin pyyhkiä. Hanke sai alkunsa tässä vajassa Kaliforniassa. Perrin kumppani John Wheel. Meri meni taas kadulle, vaikka minä kielsin. Huomatkaa, minä kielsin. Juu, totta kai sä kielsit rauhoitumme ulkoa. Kielsin minä. Joo, sä kiellät joka päivä. Nyt sitten pohjapisteet. Näistä on hyvä jatkaa, eiks niin? Joo. Mm. Ja mikä sitten tuulee? Lentojakso. Just. Oot sä harjoitellut sitä niin kuin sillä lailla silmilläs? Sä oot kattonut paljon. Joo. Niin. Haluatko nähdä näppäimet? Joo. No, laitetaan ne kuvaan. Ja siinähän ne on sitten. Eli nollalla on sitten tuo käynnistys ja kartta ja nelosella vasemmalle ja kutosella oikealle. Nämähän nyt on varmaan aika selvät sinulle. Joo. Niin. Ilmojen halki käy peikkojen tie. Pannaan startaten. Ja hui! Hui! Ja lennetään! Sinisiä me kerätään, punaisia me väistellään, sillä ne on ilkeä noidan, kepposia. Ja sitten me mennään tuolla untuvapilvissä, mutta sitten hei, me väistellään niitä ilkeitä pilviä. Semmosia ukkospilviä. Niissä käy aika kalpate huukolle. Ja muistat sitten, että pidät semmoisen aika suoran linjan, että et lähde ihan seikkailemaan tekemään mitään hassuja kuvioita. Hei, me voitaisiin tehdä joskus sellainen kilpailu, että kuka tekee kaikki hassumman kuvio. Menee tuolla ihan mielettömästi edestakaisin ja sekaisin. No niin, ja nyt laitettiin vähän musiikkia. Täällä on hyvä mennä eteenpäin. Jee! Väistellään pilliä. Hui! Vähän otkisia siipeä kiinni, mutta ei se haittaa. Me ei haittaa menoa ja mennään edelleen. Nahkaläpät läpättäen, viuhasti vinkuen. Tittittititti. Tää menee hyvin. Kuule hei, Sinikka, katsopa vähän karttaa. Pikku vinkki. Joo, kaaraspa. Tiedätkö minne? Oikealle. Paina nolla uudestaan. Ja nyt lähdet kartaa oikealle. Oikein sillä lailla tiukasti vaan. Ei kuule, häviä bensalitratkin viimeisetkin sieltä tankista. Kaara sitten oikealle vaan. Vielä. Noin. Ja oikealle. Noni. Jee. Hui hui. Läp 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 läp. Kävipäs peikkomainen faksi. Mm-hmm. Ja sitten sieltä pisteitä. Sieltä tuli. Joo, 6500 pistettä. Pääsit loppuun 2500. Oi ai ai, ihanaa kultaa. Tuo musiikkia korville. 1500 pistettä. 2500 pistettä. Niin 20
20 000. Mitä mä sanoin? Mä sanoin ihan hassuja. Siis 20 500 pistettä. Mä meinasin ihan tässä sulle pikkasen liian vähän pisteitä. Olit sä Sinikka jo hermostunut? En. No et. Hei, ja nyt mennään sitten loppukoitokseen. Nyt on edessä enää pahin! Haloo! Onks Kotka kotona? Ja Kotkahan on kotona. Ansa viritetty. Minä onneton. Tee valintasi. Mitä Sinikka tekee? Haha! Ja noita lähti pakoon. Hugo rakas, oma sankarini. Miten meidän katsia lähtee ja kotiin? Ei hassummin, Sinikka. Sinä olet tänään päivän ensimmäinen sankari. Ja sitten sinä saat pisteitä. Niin sä sait 30 500 lopullista pistettä. Mitä sä saat palkinnoksi? Katsotaan kuule hei palkintoesittely. Joo. Hauska ja herkullinen uutuustuote, Hugo suklaatikkarilajitelma, arvo 100 markkaa. Johdottomat stereokuulokkeet, jolla kuuntelet mieliohjelmasi mukavasti kaikista kodin TV-, video- ja stereolaitteista, arvo 500 markkaa. Tuplapesäinen CD-radionauhuri, jossa tosi muhkeet soundit, arvo 1300 markkaa. Maailman suosituin pelikone, 4 peliä samalla kasetilla ja keskusyksikkö, arvo 2200 markkaa. Koko perheen uutuus, CDI-laite, jota voit käyttää musiikki-CD-soittimena, foto-CD-levyn katselemiseen, pelaamiseen, elokuvien katselemiseen ja opiskeluun, arvo 4000 markkaa. Maksimipisteet, CDI-laite ja 8 kummelikasettia. Pikku vinkki, hei, mitä sä saat? Oho, aijaa. Saa senkin sitten pois päiväjärjestyksestä. Niinhän se on. Ja sitten pääsee opiskelemaan tai mitä se tekeekin. Kuule hei, Tomi, paina sitten sitä vitosnäppäintä. Okei. Okay. Nythän toimii ihan erinomaisesti. Joo. Ja tarviko sun nähdä nämä näppäimet? Ei tarvitse. Ei tarvitse, sehän menee ihan. Joo. Tosta noin vaan. Sitten peli. Okay. Hihat kaakkoon ja menoksi! Ja tämähän nyt on mun mielestä aika semmoinen helppokin peli. Meille tää on ainakin helppo. Tietysti Hugo joutuu pikkasen enemmän työskentelemään tossa. Tänkin melkein sitten jo oppii tämä systeemi ja reiti. Sitten ei mitään oikeastaan tarvitse pohtia, että mistä mä voin tuon kiertää. Mut kurjasti siinä käy, jos sinne tuohon junaan törmää. Hugo ilme on silloin aika paljon puhuva. Taitaa vähän tuntua. Kyllä tommonen kuitenkin tommonen junakin kulkee aika mieletöntä vauhtia. Tommosia junia sais olla vielä. Mun mielestä ne on aivan ihania, ne vanha ja junat. Tietysti silloin oli vaan mieletöntä, kun juna lähti, niin sit oli kaikki yski siellä, kun lähti hirveesti sitä savua. Mikä on pikkasen ehkä ympäristöystävällisesti nuo junat. Mut joo, nyt tullaan pian loppuun. Hiu, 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 hiu ja Hugo. Tästä on hyvä jatkaa. Noin, pysähtyi siihen. Ja Hugo odottaakin sitten kauheasti, että pääsee lentämään, mutta katsotaan ensin kuitenkin pisteet. Säästöpankin ex-johtajalta ja 8 entiseltä hallitukselta. Minkä valtion pääkaupunki on Port of Spain? Port of Spain, se on toi Aruba. Trinidadin. 24 kysymystä ja aikaa meni, mutta erinomainen maantietosuoritus. Kiitos, Markus. Ja vaikeita oli. Yhteensä on pisteitä 53. Tiina, kiitos. Tiina siinä. Tiina, sä olet valinnut elokuvan. Kuinka monta kertaa vuodessa käyt elokuvissa? No, täytyy sanoa, että mä kävin just viikonloppuna ensimmäisen kerran 2 vuoteen. Ihan, mutta mitä kävit viikonloppuna? Nyt lähtee. Ai, sinne lähti. Ui! Kävellen oltais jo perillä. Onhan meillä vakuutus kunnossa. No on Hugolla vakuutukset kunnossa. Joo, sinisiä sitten keräilet sinne. Niistä saa. Vahingonkorvausten ulosmittausta vaikeuttaa myös se,